Niinpä hei arvoisa videon katsoja. Mitäs muutakaan tässä olisi kerrottavaa kuin siitä, että miten kummallisesti YouTube on taas meitä alkanut kiusaamaan. Ja mennään saman tien aiheeseen. Tässä on tämä meidän ihana YouTube. No eihän siinä siis mitään, okei. Mutta mä oon vähän semmoinen ihminen, että mä en välitä hirveästi niistä mainoksista, mitä YouTube siellä syöttää jokaisen videon välissä ja lopussa ja alussa. Niin mä olen käyttänyt semmoista sovellusta tuolla mobiilipuolella kuin NewPipe. Ja tämä on ikään kuin YouTube Premium, mutta ilman sitä maksua. Eli sä voit katsoa täällä mobiilissa toimii hienosti, siis tabletilla ja puhelimessa osaa myös niin kuin levittäytyä laajalle tablettimuodossa ja näin poispäin, että se on niin kuin tosi hyvä. Tässä on yksi miinuspuoli se, että sä et pysty kommentoimaan tämän sovelluksen kautta, mutta sä pystyt näkemään kommentit ja tosiaan katsoa videot ilman mainoksia ja sen ohjelman käyttäytyminen aika pitkälle samankaltainen kuin YouTube-sovelluksen, paitsi miinuksena se teksti tai kommenttien puuttuminen. Mutta joo, eihän siinä. Okei, mutta tässä on myös sellainen rajoite, että sä et suoraan voi tähän NewPipeen siirtää esimerkiksi sun tilauksia, eli kanavia, mitä sä oot tilannut YouTubesta, vaan ne luottaa siihen, että jos sulla on tilauksia YouTubessa, niin sä pystyt eksporttaamaan sen, eli siirtämään sieltä YouTubesta sen tavallaan listan semmoiseen formaattiin, oliko se nyt OPML-formaattiin, joka sitten liitetään tähän ohjelmaan. Eli se niin kun tiedosto siirretään sitten sun mobiililaitteeseen ja sitten sä kerrot tuolle ohjelmalle, mistä se löytyy ja sitten se importtaa ne tilaukset hienosti tuohon ohjelmaan. Mutta ilmeisesti siksi, koska NewPipesta on tullut hyvin suosittu ohjelma, niin YouTube on halunnut tehdä todellakin meille kiusaa. Eli tämä on itse asiassa nykyisin tai aikaisemminkin ollut jo vaikeaa saada tämä listaus YouTubesta. Se on ollut itse asiassa piilossa, että oikeastaan sen urlin, kun ne, jotka tietää, niin tietää, niin sieltä pystyy sitten hakemaan sen eksporttitiedoston. Mutta sitähän ei enää pysty tekemään. Tässä on nyt mun feedit, eli tässä on mun tilaukset. Ja tällä sivulla oli aikaisemmin tässä kohtaa sellainen, että lukiko siinä nyt suomeksikin, että siirret tilauksesi OPML-formaattiin. Sen kai sai myös CSV:nä ja JSON:ina ja mitä nyt olikaan formaatteja. Mutta sen niin kuin sai. Ja tätä sanottiin ennen subscription manageriksi. Tai subscription manageriksi. Ja nykyään se on feed channels, kanavaluettelo. Ja tästä on viety tosiaan se ominaisuus pois. Jos mä yritän mennä siihen vanhaan urliin, mistä päästiin siihen subscription manageriin, niin se ohjaa automaattisesti tälle sivulle. Ja täällähän ei nyt näy sitä, että minä voisin siirtää tämän tiedoston, tai siirtää nämä siihen tiedostoon. Mutta ei hätää, Google kyllä muistaa meitä, ja Googlen takeoutin kautta pystyy sitten kyllä hakemaan tämän kanavalistauksen. Mutta käydäänpäs katsomaan, nyt ollaan tässä kanava, Google takeoutissa, eli täältä voi sitten siirtää kaikki mahdolliset, mitä sulla Googlessa on, niin sä voit siirtää ne sitten sieltä Googlen palveluista pois. Mutta ja täällä alhaalla on sitten YouTube, ja YouTube Music on myöskin lisätty tähän näin, että aikaisemminhan siinä oli vain YouTube, mutta okei, katsotaan vähän, mitä täältä voi siirtää. Eli tuosta painettiin useita muotoja, niin täällä näkyy tilaukset, kanavatilauksesi, eli se tulee normaalisen tuollaisena niin kuin JSON filesina koneellisesti luettava muoto, okei. Mutta sitä me ei pystytä muuttamaan OPML-läksi suoraan. No, sille ei tosiaankaan voida mitään. Ja
Nyspaippi mun mielestä tukee vain ja ainoastaan OPML, mutta no, ei se mitään. Okei, no, me halutaan siis tuolta noin pois. Me ei haluta näitä kaikkia, niin otetaan nämä nyt, painetaan tuosta YouTubesta. Kaikki YouTube-data valittuna. No, me ei haluta kaikkia YouTube-dataa. Me pystytään täältä suoraan mennä, että mitä me halutaan täältä ottaa mukaan, ja me halutaan täältä ottaa tilaukset mukaan. Ok, ja seuraava vaihe. Ja nyt se sitten kysyy, että mitä tässä niinku halutaan tehdä ja mihin ne halutaan siirtää ynnä muuta. No, aha, ai aha. Lähetä latauslinkki sähköpostitse. Mun mielestä tämän pystyy kyllä ladata ihan aha. No eipä pysty. No laitetaan se drive, ei me mitään siinä hävitä. Laitetaan se sinne ja viedään se sieltä sitten. Haetaan nyt sitten. Ennen kuin kopioit, luotu, hei valmiita saatavilla. Aha. No, odotellaan. Eli tässä kohtaa, noin, nyt se väittää, että tämä olisi siellä. No, käydäänpäs katsomassa, mennään avaa drive. Kirjautuukohan se tälle tunnukselle suoraan? Kyllä. Okei, meillä on takeout ja siellä on arkiston, oho, tilaukset Iisan. Okei, sieltä tulee JSON, mutta mehän ei sitä saada tästä. Meidän pitää nyt ladata tämä paketti nyt sitten paikalliseksi. Eli näin helposti tämä hoituu. No, ei se mitään. No niin, no, te ette näe tätä näin, mutta ja nyt kun me sitten ollaan lopulta saatu tämä haettua tuolta ja siirrettyä se tiedosto sitten jopa puhelimeen, niin sitten etsitään se täältä puhelimesta. Mä en nyt meinaa mitään screencastia tästä tehdä. Tuo tiedosto, mennään etsimään se, missä se on. Downloadessa varmaan. Ja sitten kun tämä on älytön, niin tämä ei listaa uusinta tiedostoa ensiksi, vaan tämä on aina aakkosjärjestyksessä, koska niin on päätetty, että se on hienoa. Tuolta löytyy tilaukset JSON. Sieltä löytyy sellainen tiedosto ja painetaan sitä. Ota huomioon, että tämä operaatio voi käyttää paljon dataa. Haluatko jatkaa, sanoo nyt myöskin suomennettu Nypipe. Painetaan OK. Ja mitä ihmettä? Tilauksia ei voitu tuoda. Se valittaa siellä, että tämä ei ole mahdollista, koska formaatti ei ole yhteen sopiva enää sit Nypipen kanssa, vaikka tuo tiedosto sinänsä on aika yksinkertaisen näköinen, mutta kun se on tuohon Nypipeen tietyllä tavalla haluttu, että se tiedosto tulee, niin mutta eipä sitä nyt sit saada, eli Google ja YouTube on varastanut sinun tilauslistasi. Kyllähän tämä on mennyt aika älyttömäksi. Ja mä veikkaan, että se on tosiaankin tämä se syy, miksei niitä erilaisia formaatteja enää hyväksytä, koska YouTubessa kuitenkin oli toiminto, jossa sä saat sen yhteensopivana tiedostona, mutta se on poistettu ja sitten se on formatoitu vaan sitten Googlen haluamalla tavalla uudelleen. Eli ne vaihtoehdot on poistettu sieltä. Ja sitten justiin sekin, että tämä vienti on tehty niin mahdollisimman vaikeaksi siitä, että sun pitää käyttää takeout Googlea, jotta sä saat jotain ulos sieltä, että enää ei. Okei, mä ymmärrän sen, että sitä halutaan yhtenäistä, että YouTube on silleen, niin kuin, no Google, että Googlen takeoutti, että sitä voidaan tukea. Mutta ei sen pitäisi mennä sillä tavalla, että se poistaa toimintoja tai vähentää toiminnallisuuksia. Takeout itse asiassa tukee erilaisia formaatteja toisenlaisissa ohjelmissa tai palveluissa, että sä voit päättää sen, tai se tulee monena eri formaattina sitten siellä chipissä. Mutta niin kuin nähtiin, niin täällä niin se on vain ja ainoastaan JSONilla saatavilla sitten tuo tilauslista, että sitä ei voi muuttaa. Historian voi muuttaa JSONiksi kyllä, mutta se tulee HTML:nä. CSV:nä tulee musiikkikirjasto, mutta jostain syystä sitten tilauksia ei tule. Mun mielestä tuo Nypipe tukee, katsotaas muuten, kirjoitetaan hakuun. Nypipe exporting, tuollahan se oli jo, no.
No katsotaan import, export, import. No importataan tietenkin. No niin. Tuossa. No tässäkin ohjeistetaan sitä, että mennään subscription manageriin. No, mennään vaan, mutta ei se anna sitä. Ja joo, ei tälle niinku voi, ei tälle oikeastaan voi kuin nauraa, niinku, että minkä takia YouTube. No tietenkin joo, YouTube on tullut todella aggressiiviseksi mainostajaksi ja Nyvive on aika todella hyvä klientti, sovellus, niin ne ei halua sitä muutosta, että ihmiset vaihtaa ohjelmaa, tietenkin sellaiseen ohjelmaan, mikä estää ne mainokset näkymästä. Tähän nyt on menty sitten taas, että tämä on jotenkin niin, en mä siis, minkä vuoksi pitää olla näin ilkeä, siis ei YouTube ole oikeasti menettämässä mitään, jos vaikka muutama 100 000 ihmistä siirtyisi Nyvivein käyttäjiksi ja katsoisi videoita sieltä. Ei se ole Googlen kassassa yhtään minkään näköinen. Mutta niistä on tullut todellakin nytten rahaherkkiä. Niin kuin nähtiin tämä, että enää ei rajatonta levytilaa tarjota G-suite asiakkaille ja uusille sellaisille. Ja siis viedään ilmainen kuvapalvelu pois käyttäjiltä, tavallisilta käyttäjiltä, ja kaikista pyydetään rahaa. Niin, no, en tiedä. Meneekö se siihen tosiaan, että onko niin moni ihminen jo estänyt mainokset? Niitä ei vaan yksinkertaisesti, se ei enää myy. Mutta siinäkin täytyisi miettiä sitä, että esimerkiksi en mä poistaisi mainoksia näkyviltä, jos ne ei olisi niin yksityisyyttä loukkaavia. Ja mä tarkoitan sillä sitä, että personoidut mainokset. Esimerkiksi kun mä en muutenkaan mainosten mukaan osta mitään, niin en mä halua, että mun nettikäyttäytymistä seurataan sen takia vain, että mulle voidaan mainostaa jotain turhaa, mikä saattaa jollakin tavalla liittyä johonkin verkkosivuun, missä mä oon käynyt. Mä en saa siitä mitään lisäarvoa, mä en saa siitä mitään hyötyä, koska mä en ostele muutenkaan. Jos mä ostan jotain, mä ostan tarpeeseen. En mä tuolla shoppaile netissä muutenkaan, että ei siitä ole mitään hyötyä. Ja minkälaisia ne ylipäätänsä on ne personoidut mainokset. Jos on sellaisia, että jos sä tilat kahvinkeittimen, niin sä näet sen jälkeen 2 viikkoa kahvinkeittimistä mainoksia. Vaikka mä oon ostanut sen kahvinkeittimen. Se on silloin täysin tarpeetonta, mutta näin se on toiminut ainakin joskus aikoinaan, ja se oli silloin jo älytöntä. Mutta en mä poistaisi mainoksia tosiaankaan silloin, että jos ne olisi mainoksia, että ihan niin kuin lehtimainos, mikä tippuu postiluukusta, että ei se sieltä hyökiä ja seuraa mua ja mainosta mulle jotain tiettyä, vaan noissa yleismaailmallisia mainoksia siellä saattaisi ollakin joskus jotain. Mä en tosiaankaan halua sitä seurantaa ynnä muuta, ne on siinä ampuneet itseään nilkkaa jalkaan, koska niiden se mainostaminen on mennyt niin överiksi. Sen pitäisi olla sellaista niin kuin ihan normaali banneri jossain verkkosivuilla. Se riittää. Ei tarvita mitään personointia, koska siinä on se toinen puoli. Ja se toinen puoli on justi se, että se loukkaa yksityisyyttä kohtaan. Että seuraa ihan oikeasti jotain verkkoselaimen käyttöä tai mahdollisesti jotain muutakin, mitä sä tietokoneella tai mobiililaitteella teet, ja sitten siitä tehdään sulle mainosprofiili, että sulle ton tyylisiä mainoksia. Vaikka todellisuudessa siitä ei ole mitään hyötyä muuta kuin se, että ne tietää musta jotain sellaista, mitä mä en halua välttämättä kertoa, tai eikä siinäkään mitään, haluan kertoa tai ei, mutta siinä on se periaatteellinen puoli, että ei noin. Mainokset ihan normaaliksi staattisiksi, ilman mitään ihmeellistä algoritmia, yhtään mitään koodia sinne.
se kuva vilkkumaan johonkin nurkkaan, niin okei, tämä riittää mulle. Saa vilkkua, ei siinä sen. Mutta nyt tämä on mennyt tähän ja kilpailu on sitten tällaista, että YouTube hyökii tällaisten hyvinkin pienten projektien päälle ja vaikeuttaa niiden käyttöä sitten, että en tiedä, mutta F-Droidista saa Newpipen ja tässähän on hyvä sitten, että jos sä haluat YouTubea käyttää, niin siis toi ohjelmahan tukee siis tietenkin sitä, että sä voit sen sisällä tehdä tilauksia. Sä voit tilata sieltä sun mielikanavat uudelleen. Eli tämä antaa hyvän mahdollisuuden luoda kokonaan tavallaan uusi profiili. Ja tämä on sitten myöskin Newpipen sisältö pitäisi olla siirrettävissä sitten myöskin verkkoselaimessa toimiviin moniin tällaisiin uusiin YouTube-käyttöliittymiin, että sitten sen, mitä sä oot Newpipes tilannut, niin voi siirtää sitten niihin, että se tekee kyllä mun mielestä JSON tiedoston ja ne, mitkä sitten tukee sitä, niin tukee, mutta toistaiseksi ainakaan, niin me ei saada YouTubesta Newvibeen enää dataa, siis tilausdataa. Mutta ei siinä sen. Täältä nyt tuli tällainen päivitys taas ja seuraaviin videoihin. Hei hei!